No niin, eli nyt tosiaan takaisin taas, ja mä joudun lähteä sit lopista, koska mä en olisi muuten ehtinyt jatkaa nauhoittamista ennen kuin seuraava peli alkaa. Joten on lähtenyt lopista sen takia. Ja ihana villake, mahtava kenttä, ihan loistavaa. Okei, lasta taas Skaria taas, koska Skaria on aivan loistava, mahtava ase. Nyt varsinkin. No niin, tuli jo uusi weapon-renki. Nyt kun on tää Red Dot ja Kikki, niin jos käyttää Assaultia, niin Red Dot ja Kikki on ihan kipeä yhdistelmä. Mitä tää? Miks mulla flash? Hei. Näin, sitäkin on pois. Ennen kuin mua ammutaan selkään. Sitten tässä vähän predaa. Double kill! Helikopter. Jee. Yeah. Ja sit se riippaa. Aha, tää on näköjään ihan loppumassa tää peli. No perskele. Pitäisikö mun liittää sit siihen vielä uusi peli? En mä tiedä. Tuossa puolen tunnin episodi on kuitenkin puolen tunnin episodi. Ei saatana! Miks mä en osunut siihen kaveriin? Relaxit pone, toi kuulostaa hiton tutulta. Miks mä en... Toi inactive sole, se on joku semmonen kaveri, että siihen ei voi osua. Selkeästikin. Saaks mä sieltä sen? En. Miksensä? Ei. Ai, mä oon ampunut kauheesti. No niin justis. Spintti mänkä tuhosi. Vitun mangomie. Ei saatana. Aha. Ja siitä tulis game 14-2. Ei en ehtinyt pelaa kilpailu. 2 minuuttia ehdin pelaa. No jos seuraavasta pelistä, tai jos mä pelaan yhden pelin vielä sit. Voisi tulla vähän nopeempi. Miksi mulla se olisi kylmi tunnari vaan päässä koko ajan? Ihan koko aika vaan kylmi. Kyllä olen täällä, minua huudetaan Skypessä. Jaa, what? Disconnected from Xbox Live. Fuck. Toivottavasti mä en menettänyt mitään. Game update! Yeah, woo! Mitäs updatea täällä on? Mennäs googlettaa äkkiä MV3 update. Modern Warfare 3 update tänään on 21. päivä, kun mä nauhoitan tän. En mä jaksa etkin. No, tiedätkö se toimis? Come on, fetching online profile, quickly now. We don't have enough time, do it. Silencer, aha. Hardline. Revenge. Mä voisin toisaalta laittaa hardlineinkin tuon. Mä voisin oikeastaan tehdä toisen klän. Mä voisin... Minkä tilalle mä laitan? Minkä? No mä laitan tuohon hardline. Kokeillaan siinä tuota. Noin. Ja sitten vielä yksi nopea kill confiant. Ei ku hetkinen, onneks vaan enemmän 3 peliä mitenkään voinut pelata vielä. Vai olenko? Tai siis 3 niinkun... Tai sitten olen. Niin muuten olenkin. Mä vaan tai ja taas tää kenttä. Tai no siis ei te. Teille ei oo niin taas, mutta mulle on. Kulas vähän tätä. Ja tääkin peli on ihan lopussa. Miksi kaikki pelit on lopussa? Perkele. Miten tää peli voi edes olla lopussa, kun just tuli uusi update?
Näin. Apua. En mä halunnut mennä junaan. Mitä mä junasta teen? Saisinko mä täältä paljon helppoa tappaa? Saisinko? Missä kaikki mun ilmaiset tapota? Siitä yksi. Jos laittaa ton Predatorin oikeastaan nyt suoraan, niin... ei vittu mitä mä teen. Miks mä noin teen vittu? Mä olen idiootti. Mulla ei niinku mitään käsitystä minne mä sen ohjasin. Pardon. Pystytkö sä lähtee 11 prestikelle? En pysty lähtee 11 prestikelle vielä. Pystytkö sä lähtee 11? En pysty. Puap, hei, siellä on muuten just. Ei oo, se tapettiin. Ja peli lopuaa 5 KD. Mahtava peli, vittu. Jes, ehdittiin pelaa kaksi tällaista vajatta peli. Kaksi vajaata peliä, mutta... puolen tunnin episodi, niin kyllä mun varmaan... Dome. Kyllä mun Dome täytyy vielä pelata. Nyt tulee pidempi episodi. Dome, te kyllä katsotte. Joo, yksi peli vielä. Ei, uuden prestikatto näköjään tullut jo konsolille. Ne tais muuten tulla nytte. Tossa on uusi prestike. Varmaan tuli just, tulikohan meidän oikeasti just äskeisessä updateissa. Tossa, nääksä? Mene pois. No ei oo tullut sun päivityks, mene pois. Ah, lumikamo, jee. Yeah. Mä haluan Quick Travin Prox, mä haluan Hardlinein Prox, niin tuo Hardline pitäis kehittää. Mitäs kaikkea? Earn 10 killstreaks while using Hardline. Alright. That's easy. Should not be hard thing to do. Okei. Okay. Oikeastaan mä voisin laittaa tommosen glassin, millä mä vähän huolaan noita. Noita striikkejä. Hei, toihan on muuten hyvä idea. Joo. Mut en ehtinyt laittaa hardlinea ja ovi jää auki, niin mun pikkuveli tuli huoneeseen. Mahtavaa, mä vien sen pois. En mä voi viedä se pois, joka ei itke. No, pakko. Hei. Puta oven takana ja mä nauhoitan, joten hae se vittu tosta. Niis. Mahtavaa, kun saa nauhoittaa rauhassa kaiken. Jes. Otetaan toi M4-kläs. Toisaalta Quick Travi ois ollut tämmösen kenttään ihan loogista. Ei. Onks siellä? On. Yes. Ja totta kai se pöldi tästä tappaa. Mä en tätä tosta yli, tuota tulee yks tappaa. Ei ku hiikki. Siis tuntuu oikeesti, niinku yks isommista syy, miksi mä en käytä Assault Strikea, on se, että ne tapot aina pöllitään. Aina. Haha, aika hyvin. Hyvin on just, hei, spawnaa silkkä, spawnaa selkään. Ei spawnannut kun. Kohta on Reaperi. Ei, nyt ei kuolla. Niin ja operaatio. Ei, ja miten mä vittun kusen sen? Perkele, kun yksi puuttuu Reaperista, niin mä kuolen. Saatana nyt kosto. Tota saa sen valmiiksi. Pärjää vähän paremmin, jos loppuu panokseksi kesken. Jes, Predator. Predator, näin. Nyt saisinko tappojakin? Saisko tappoja? Aaaa, triple killi, loistavaa.
Missä mun Reaperi? En mä saanut sitä vielä, perskele. Nyt sai sitten tappoja se ei estä mitä me oltiin aikaisemmin pöllitty. Uis, mä arvasin, että sieltä tulee heti, kun mä panon sit tosta mun. Yes, Reaperi. Mut on ihan hyvä. Ah, siellä on kyllä sen verran killstreikki ilmassa, että en mä pysty laittaa sinne mitään. Spawnaasko näitä? Ei vittu, muuten alkaa spawnaa domelle ihan kohta. Hui, kiipetään tikkaat. Hei, sieltä tulee muuten lisää. Ja olisiko sitten vielä, tuleeks ketä? No niin, ja ei taaskas se tapaa. No ainakin mä sain mun Reaperi, joten ei se mitään. 17-2. Sieltä domelta yks. Toinen tapo sijaan. Miksi? Mitä mä taas säädän? Tapan niitä vihollisia, älkää ammu maata. Sinne sisälle yksi. Ei sisälle, kun kattoon näkyy. Kattoon on paljon järkevämpää. Sieltä saa yhden helpon tapo. Kaksi. Aha. Sisälle taas saa yhden tapo. Jos nyt tulee helvetin hyvin tappoja. Sisälle. Ei. Ei sieltä tule. Jees, sama saan aika helvetin kuin tappoi sen. Ja sit mä kuolin heti perään, tolle kuolee kivasti. PP, hei muuten. Toi on ansa. Oisko? Se jo vois olla ansa. En mä ota sitä sun ansa kuitenkin. Ui, saatan nyt ne. Spawnaa jonnekin. Niin. Ne spawnaa jonnekin, älä vitus. Blind Eye Assassin, ACR Retot äänen vaan, niin sä kämppäät siellä. Sä oikeesti, ihan aikuisten oikeesti sä istut helvetti siellä. Toinen sankaris tulee, no niin se oli se Blind Eye Assassin, sama kaveri FMGAkin puolella. Pelaajat oikeesti loista. Tuleeks sieltä? Ui saatana! Millä mä kokeilen? Mä kokeilen vielä. Hei eikö niin, mut ei vittu, mulle ei oo tässä sitä hardlinea, niin mä en hyödy siitä. Mitä, että mä otan noita support streakkejä? Voi vittu, kun näet stuneja. Lassia lentää. Joo, tää MP muuten, MP Femma Redshotilla vois kyllä, ai saatana. Minkä takia kaikki spawnaa mun lähelle aina, ihan aina. Se ei oikeesti kive, ei vitun attack helikopterikin. Varmaan tulee B:ltä päin, mä voisin. Kivat flashbangit. Mulkku. Siis perustuuko tää peli oikeesti random flasheihin? Random granaatteihin, flasheihin ja stuneihin, just näin. Pelkkää stunia, tai siis flasheja ja granaattia en koko aika joka suunnasta. Eiks tää peli oo mitään muuta? Ja juksupuksun helikopteri tappaa. Missä te olette? Mitä helvettiä tapahtuu? Älä nyt! Pystyis mä tuhoittamaan? Kato, heti kun mä otan singon, niin sit kaikilla muullakin on singoisena. Mut en, jos sen mä otan singon, niin ei kukaan muu kannata. Se menee aina tuolla, että sit sen klassi vaan niinku vaihtaa turhaan. Ui helvetti, oikeesti. Älkää please, oot granaattia jaksakaan. Vittu. Ai se olikin mei. Tota, minne nää spawna? Just. Ei nyt, ei jumalauta hävitä yhdellä pistä. Hohois! Onks sä? Oleks sä vittu tosissas? Haista nyt. Vittu.
Siis miten tosta voi edes hävitä? Miks en mä saanut sitä helvetin doktäkiä siltä? Kiva tiimi, saatana. No, häviö tuli, minkäs teet, ja tuli pikkasen pidempi video kuin puoli tuntia, mut paska, mä ehkä kun koko aika löytyy keskeeräisiä pelejä. Ja M4 aukesi jotain paska, nyt pitää lähteä loppista. Ja kiitti kun katoitte, ja toivottavasti tykkäsitte, ja muutama avasin. M4 edelleen jotain paskaa. Niin. Toivottavasti tykkäsitte katsoa ja muistakaa edelleen, mulla menee todella pitkään saada nämä videot nettiin, koska mulla on huono kone ja huono netti, joten please liiketkää näitä, se vie teiltä puoli sekuntia. Ja katsellaan jo ensi videossa, joten morjes.